Niin, tervetuloa lehdistötilaisuus. Salo Vilpas 81, Helsinki Seagulls 85. 4 pisteen vierasvoitto. Paikalla Seagullsista Kenneth Manigault ja päävalmentaja Jussi Laaksonen. Let's start with Kenneth. Vilpas came back in the end. What was the reason? I think we just had some mental lapses on defense. They started the game off with a lot more energy than we did. And then towards the end, our energy went down and their intensity went up. So that's how they got their run to go. But we answered back with our own run. So. You were shooting quite good today. Behind 3-point line, 45%. Yeah. Was it the reason you won today? Was it? I mean, yeah, I would say so. We made 14 threes. But I mean, I think that's one of our identities, is being a shooting team. And then just playing defense also. Very good. Thank you. Jussi, jos katsotaan ihan tilastoja tänään, niin sanoit peliratkaisuja vapariviivalta. 23/26 teidän vaparit, Vilpas pisti 9 hittoa sisään. No joo, se oli varmaan yksi ratkaiseva ja toinen oli varmaan mikä sä äsken keneltä kysyit, että niin kun me saatiin aika hyviä 3 pisteen heittopaikkoja ja pistettiin ne 45 sisään, niin siinä on varmaan niin kuin ne isoimmat. Oliko Vilppa huono tänään, että saitte näin vapaita paikkoja puolustuksessa? Niin, no varmaan siinä on aina sekä vastustajan niin kuin kömmähdyksiä ja sitten osittain myös omaa hyvyyttä, että me tiedetään kuka pelaaja on missäkin ja ketä screenataan ja miten screenataan, että varmaan siinä on molempia. Et ei tietenkään, mun mielestä Vilpas tuli tähän peliin tosi hienolla energialla ja me ei oltu oikein niin kuin locked in tässä pelin alussa ja onneksi sitten löydettiin se niin kuin tietty energia tähän pelaamiseen, mutta ei tää kyllä meiltä mikään niin kuin nappisuoritus ollut missään nimessä. Jos vertaa vaikka siihen edelliseen Karhupeliin, niin tämä oli aika kaukana siitä. Vilpas oli tänään niin korjalla selkeästi parempi 44 ja miten ne meni 18. Oliko sitä yllätys? No ei ollut sinänsä, että Griffin on hyvä pelaaja hän näyttää heittäneen varmaan 7 donkkia, veikkaisin näistä kaikki. Ne tuli kyllä osittain myös meidän puolustuskömmähdyksistä, että niin kun oltiin niin innokkaita juoksemaan Koivarin perässä niissä off-ball-screeneissä ja sitten hän pääsi tiputtelemaan sinne peinttiin sitä palloa, niin kyllä noin huikeat prosentit, mitä heillä on peintistä mutta toisaalta jos ne on 1-0 donkkeja, niin kyllä sen prosentin tommoinen pitää olla. Sitten lehdistä. Se, että palataan vielä vähän viime keväsiä, missä tunnus oli silloin, niin paljon puhuttiin siitä, että vähän pääsitte runkosarjassa helpolle. Nyt että ainakaan ole päässyt, jos mietitään näitä edellisiä otteluita ja niitä kausia tuossa. Nyt on tullut tosiaan, niin kuin, puhumattakaan varsinkin lauantai-ottelu, oli todella paikoilla fyysinenkin, joudutta lujille ja tekemään isoja se, että tämä varmaan kelpaa sulle hyvin ja varsinkin sitten kun voittosaldo on teille. Joo, ehdottomasti eikä tietenkään kaudet ole pelien sisaruksia keskenään. Mä tervehdin ilolla tämmöisiä niin kuin tiukkoja vääntöjä, niin kuin yleensä Salon kanssa aina on ja Karhun kanssa aina on ja monen muunkin kanssa ollaan saatu vääntää ihan tosissaan. Ja vaikka meidän rekordi on mikä on, niin ei se helpolla tullut kuitenkaan. Mun mielestä me ollaan oltu harjoituksessa melko hyviä ja se on näkynyt sit myös näissä peleissä. Pikkuhiljaa kokeneemmatkin miehet saa jalkoja alle, niin enemmän ja enemmän, niin rupeaa palaset loksahtelemaan molemmissa päissä kenttää. Sen mun on pakko sanoa vielä, että niin kuin mun mielestä meidän puolustuspään pelaaminen on ollut läpi kauden niin kuin huomattavasti parempaa kuin viime vuonna niin kuin oikeastaan missään vaiheessa. Toinen asia vielä, että me opittiin vähän läksyjä viime kaudesta, että meillä oli aika vähän pallollista taitoa viime vuonna, niin nyt meillä on sitä kyllä niin kuin aika paljon enemmän.
Se vielä, että teillä on edelleen yksi ulkomaalaispelaaja paikka auki, niin etsittekö neljättä pelaajaa vai Ei tällä hetkellä etsitä. aiotteko etsiä? Vain luoja tietää. Ilmeisesti siitä. Kiitos. Kiitos. No niin, Tietoareena lehdistötilaisuus jatkuu. Paikalla Vilppaan edustajat eli pelaajista Brian Fox ja valmentaja Sami Toiviainen. Aloitetaan. Let's start with Brian. Vilpas came back. When the last minute started, you were 7-0 run. What happened? What was the reason you fight back? Just trying to give effort, heart, knowing that this is a good team, and it started on the defensive end. That little run that we made, obviously they have to get stops, turnovers. They're a good offensive team, so we got to stop them first, and then just making shots, crashing. I think I made a 3 in the corner, and you all got fouled and made 2 free throws, so that brought us back a little bit, and kind of got a close game. But just all together, I think we played really well. Definitely a lot of steps forward. I think we turned the ball over a lot. We fouled a lot. Free throws, they killed us on the free throw line, killed us on the 3-point line. So I think just the small things is going to help us win. So, but definitely better than last week for sure. And first minutes, they were great. Oh yeah, for sure, definitely. We got up to like a 13-3 run, I believe. We were making shots, playing defense, but they, we took our foot off the gas, so turned the ball over a little bit, fouled them a little bit, got them going. So we just got to clean it up, and we'll be all right. Kysymyksiä? Thank you. Thanks. Thank you. Sitten Sami. Hävittiinkö tänään vapariviivalle peli? Vapariviivalle ja 3 pisteen viivan takaa tietyllä lailla, jos hyökkäyksellisesti ajatellaan. Mutta me hävittiin myös tiettyjen tilanteiden puolustamiseen, vähän kommunikaatiovirheisiin ja mokia tulee, mutta tänään nyt ei toistuvia. Muutaman kerran yhdessä palloskriimitilanteessa 2 kertaa putkea. 2 meidän pelaajia pelasi vähän eri lailla tai he pelasivat eri tavalla. Mutta kyllä toi niin kun, sä hävit 4 ja 14 vaparia vähemmän sisään ja 10 vaparia heitettynä vähemmän, niin kyllähän se nyt niin kun, totta kai se tuntuu. Ilmi oli tänään. No ilme oli paljon parempi ja pelin alku oli jotain sellaista, mitä nyt ei ihan tällä kaudella montaa kertaa on nähty, että se oli hyvä. Sitten toka 4. oli heikompi molemmissa päissä, että siinä vähän palattiin vanhoihin huonoihin tapoihin, mutta onneksi sitten puoliajalta taas parannettiin. Että kyllä niin kuin, mitään yrityksen puutteesta eikä tämmöisistä voi kyllä ketään syyttää, että tappiohan ottaa päähän varmasti kaikkea, mutta se, että tämä näytti jo lähes siltä, mitä me voidaan olla. Et ei me nyt vielä oltu erinomaisia, mutta monta askelta eteenpäin. Tuossa katsottiin tilastoja, niin Vilpas juhli korin alla 44-18. Oliko tämä niin kuin taktiikan mukaista, että sinne mennään? No, se oli ehkä enemmänkin seurausta siitä, että meillä niin kuin hyökkäyksessä myös pallo liikkui välillä paremmin. Välillä se meni siihen pomputteluun, mutta se, että me löydettiin myös sinne niin kuin lähelle niihin rolleihin meidän isoa miestä ja me päästiin myös hyökkää sinne korille, että se oli niin kuin enemmänkin siinä. Mikä on Jeremiah Woodin tilanne? No hyvin positiivinen, että hän on nyt 2 päivänä vetänyt jo hyvinkin kovatempoisen harjoituksen, ei vielä kontaktilla, mutta kuitenkin, että sinänsä aikataulussa ja hyvältä näyttää, että Wood olisi ensi viikolla pelaamassa, että onko se Joensuussa vai Lahdessa. No Lahdessa viimeistä, jos ei mitään takapakkia tule, mutta mahdollisesti pelaa jo keskiviikko. En ole mitään. Oho, tätä päin. Kiitos. Itse asiassa yksi. No niin. Sanoit, että ennen peliä alkuun ruudulle, että viime viikonloppuna keskustelua pelaajatilanteesta. Niin ilmeisesti kokoonpanossa oli samat pelaajat, mutta ette päätyneet mihinkään niin lopulliseen
Ei lopulliseen, koska halusin ja haluttiin antaa myös työrauha tälle viikolle, että voidaan harjoitella ja nähdä sen myös tulos. Meillä on huomenna jonkin asteinen palaveri, minä ja GM ja varmaan toiminnanjohtaja ja presidentti, niin katsotaan se tilanne ja mä uskon, että huomenna me ollaan niin viisaampia tässä. Että ollaan me tehty taustatyötä tässä nyt jo vähän pidemmän aikaa ja katseltu vaihtoehtoja, mutta se, että se kiireellä tuominen ja muuta, niin mä en näe, että se on nyt se paras vaihtoehto. Oliko muuta? Kiitos. Oliko tarpeeksi